Uskon, että Herra haluaa, että me menisimme syvemmälle hänen kanssa elämiseen ja luottamukseen kaikilla elämän osa-alueilla. Tiedän, että te ette ole tottuneet pitkiin saarnoihin ja tiedän, että ilta on jo pitkä, mutta haluaisin kertoa omakohtaisesta elämästä, kun olin varautunut siihen. Herra nosti yli 4 vuoden takaa minun omasta elämästäni tilanteen, jossa minä koin, että tämmöinen elämäntilanne eräällä tietyllä osa-alueella elämästäni käytiin lävitse, että minun elämässäni jouduin tilanteeseen, että minä en enää voinut jatkaa rukousta yhden asian tilanteen puolesta, vaan minun täytyi vain tyytyä. Pakotettiin ikään kuin tilanteeseen, niin kuin Abraham, että nyt minä en voi mitään muuta kuin päättää luottaa Herra sinua. Se ei tietenkään ollut mitään vastaavaa, mitä Abraham koki, mutta se oli minun elämässäni suurta. Ystävät, 2004 vuonna lokakuussa olen tullut uskoon Jumalan armosta ja sain hyvin varhaisessa vaiheessa kokea ymmärtää, että Jumala kutsui minut koko päiväisesti palvelemaan häntä. Ja toukokuun ensimmäisestä päivästä lähtien 2006 olen lähtenyt tästä ajallisesta työtehtävästä pois, jossa tein työtä ja jättäydyn kokonaan Herran varaan. Ja uskoen siihen, että Herra oli minut kutsunut palvelemaan häntä, jäin rukoukseen ja paastoon toukokuun ensimmäinen päivä 2006. Ja palvelutehtäviä ei silloin ollut yhtään mitään tiedossa. En tiennyt, mitä Herra haluaa tarkemmin minun tekevän, tai oli minulla käsitys, mitä hän haluaa tekevän, mutta mitään sellaista ei moniin kuukausiin ollut mahdollista tehdä. No, asiat ovat niin moneen vivahteisia ja paljon asioita tapahtunut, että en mene siihen asiaan sen enempää, mitenkä ne kaikki asiat meni sitten kutsuni osalta eteenpäin. Mutta puhun tänä päivänä tästä asiasta, mikä liittyy taloudenhoitoon. Se on hyvin vaikea alue, enkä siitä yleensä koskaan ole puhunut, mutta tänä päivänä sain esimerkin kertoa teille, miten Jumala opetti minua. Tilanne oli siis meidän perheessämme, että minä vaimoni kanssa me asumme kaksistaan ja meidän lapsemme ovat niin vanhoja, että he ovat asuneet jo vuosikausia kotoa poissa ja minä olen vaimoni kanssa jo iso vanhempia, eli meillä on 2 lastenlasta tänä päivänä, 3-vuotias ja vajaa 2-vuotias, eli elämäntilanne on ollut siis tällainen jo pitkän aikaa ja 2006, kun ensimmäinen päivä toukokuuta jäin työelämästä pois, niin vaimoni on ollut siitä lähtien ja silloinkin oli töissä ja ansaitsee päivä palkkaa sitten tuolta työpaikasta ja meillä on uusi omakotitalo, joka juuri silloin oli valmistunut ja paljon velkaa. Ja tämä kaikki taloudellinen tilanne oli sellainen, että minun vaimoni palkka kokonaisuudessaan meni silloin ja niin kuin menee tänäkin päivänä täydellisesti lainanmaksun hoitoon. Eli sen jälkeen, kun vaimoni palkka on tullut ja mennyt, niin siellä on muutama 10 euroa tilillä rahaa ja kaikki, mitä tarvitaan muiden laskujen maksamiseen, sähkö, vesi, kaikkien, mitä on yleensä tämmöisiä tarvikkeita, tarpeita meidän elämässämme, kaikki vaateostoksiin, kaikenlaisiin ruokaan, juomaan ja muuhun tällaiseen, kaikkeen pitäisi tulla jostain muualta. Eli tämä oli se tilanne, mitenkä meidän elämässämme oli tuo tilanne, kun jättäydyn Jumalan varaan. Täysin hullu temppu, ei kukaan ymmärtänyt. Minua oltiin kyllä suosittelemassa mielisairaalaankin varmasti ennemmin kuin uskottiin, että minä olen Jumalan kutsuttu ja lähden tätä Herraa Jeesusta seuraamaan. Mutta Jumala on kaiken muuttanut ja kaiken näyttänyt, että näin hän on ollut minun kanssani ja minun kutsuni takana. Mutta tilanne oli se, että minä jouduin opettelemaan siis nolla tilanteesta luottamaan Jumalan apuun. Ja Herra puhui alusta alkaen, että minun ei koskaan saa kenellekään ihmiselle kertoa mitään meidän perheemme tarpeista. Minun ei saanut edes kertoa kenellekään ihmisille, että minä olen Herran kutsuttu ja minä olen jäänyt töistä pois ja minulla ei ole mitään tuloja. En ole koskaan kertoa kenellekään mistään näistä asioista, vaan ainoastaan Jumala puhui minulle suoraan, että sinun tulee rukoilla minulta ja minä vastaan.
Se on ihmiselle aivan mahdoton asia ottaa vastaan, ja se oli aivan kauhea koulu ja järkyttävä taistelu, mitä joudun kuukausien ajan käymään. Ensin opetella siihen, että Jumala kuulee minun rukoukset, joka en ollut koskaan ollut uskonnollinen ihminen, enkä tiennyt näistä asioista mitään, en elämässäni rukoillut. Oppia se, että minä rukoukset voin rukoilla luottaen, että Jumala kuulee. Sen jälkeen, kun minä aloin ymmärtää, että Jumala kuulee minut rukoukseni, ja sieltä alkaa tulemaan vastauksia, että täysin yliluonnollisella tavalla Jumala lähettää meille kotiin ihmisen, joka on saanut kuulla Herran puheen, että hänen täytyy tuoda ruokaa meille kotiin. Tai että joku toinen jossain tilanteessa tapaa minut ja hän sanoo, että kun hän on kokenut nyt sydämessä, että sinä tarvitset vähän avustusta ja kaivaa taskustansa tai lompakosta jotain euroja ja antaa sen minulle. Tai että kirjekuori tulee postissa jonain päivänä, kirje, jossa ei ole nimeä, ei lähettäjä eikä mitään, tulee aina tuonne postilaatikkoon ja siellä on tietty määrä rahaa. Tai että jossain ihminen tulee ja hän sanoo, hän on saanut sydämelle, että minä tarjoan sinulle ruuan, tulet syömään minun kanssani. Tai joku saattaa soittaa ja kysyä, että mitenkä teidän elämäntilanteenne on, että Herra on puhunut, että tarvitsette apua, mitä apua te tarvitsette. Tai että niin kuin rakennustyömaa jäi kesken ja Herra eräänä päivänä lähetti uskovan pariskunnan aamulla ja sanoi, että teidän täytyy laittaa peltikatto tuohon autokatokseen, me maksamme. Tai ihan mitä tahansa, kymmeniä, satoja tai tuhansia kertomuksia, jos minun muistiini riittäisi, oli sinulle kerrottavana. Eli tällä tavalla, kun Jumala alkoi vastaamaan niihin rukouksiin, mitä hän pyysi minun rukoilevan, eikä koskaan kenellekään ihmiselle kertovan mitään. Siitä lähtien tämä sama asia on jatkunut, eli se perustuu minun palvelutehtävässänäkin tänäkin päivänä, vielä yli 8 vuoden jälkeen, kun usko on tullut. Minä en koskaan pyydä keneltäkään mitään, koska Jumala on käskenyt näin. Kun aloin oppimaan, että Jumala vastaa, ja aloin oppimaan senkin, että hän antaa ruoan joka päivänä meille, että minun tarvitse sinä päivänä, kun minä näen, että ruokaa tulee, niin syödä niin paljon. Epäilen, että huomenna ei enää ehkä tule ruokaa. Se oli hauska tilanne, kun minä huomasin, kun sitä ruokaa epäilen, että tuleeko sitä, ja Herra ruokki, niin minä huomasin parin kuukauden jälkeen, että minä olen lihonut aika paljon. Että on parempi alkaa nyt vain luottamaan, kun tähänkin asti Herra on näyttänyt, että no niin, ja sieltä jo katsotaan, kuinka lihava se onkaan. No niin, kiitos. Sainhan minä sinutkin kääntymään tänne päin. Mitähän minä olinkaan sanomassa? Niin, kun sen aloin oppimaan, niin minä huomasin, että minun on parasta nyt vain luottaa, ja sitten ajattelin, että syödäänpäs nyt vähän vähemmän, että ehkäpä se Herra huomenakin sitten antaa sen ruuan. Sitten todellakin kaikella tavalla, kun sinä ymmärrät, ystävä, että Jumala käyttää ihmisiä. Se oli seuraava opetuksen aihe. Oppia se, että sinä otat vastaan ihmisiltä. Me olemme luonteeltamme, perusluonteeltamme suomalaiset, varsinkin pohjalaiset, että kaikki pitää itse ansaita. Ja se on häpeä, jos me otamme ja kerjäämme tai joudumme luukulle tai jostain tuolta tavallaan niin kuin yhteiskunnalta otamme jotain. Sehän oli koko ajan minulta pois suljettu se asia. Minä en ole koskaan yhteiskunnalta ottanut yhtään mitään. En ole minkään yhteiskunnan varoilla elänyt näiden vuosien aikana, kun Herra otti nekin pois. Kiitos Jumalalle. Mutta se oli kova opetus, että opit ottamaan vastaan ihmiseltä. Hyväksymään, että hän on sydämestään halunnut auttaa. Sitten opit sen, että Jumala käyttää sattumalta myöskin aika usein samoja ihmisiä. Alkaa tulemaan tunne, että ethän sinä nyt jatkuvasti voi antaa minulle. Rukoilla Jumalaa, että anna nyt Jumala jollekin toiselle ihmiselle kuulevat korvat, että joku toinen voisi antaa. Tällä tavalla tässä olisi paljon asioita, mitä voisin kertoa sinulle, ystävä, mitä olen joutunut ja saanut kokea elämässäni. Mutta tällä tavalla Jumala opetti, että hän pitää huolta. Ja pikkuhiljalle alkoi uskomaan, että kyllä Jumala pitää huolta. Yliluonnollisella tavalla. Sen jälkeen Jumala alkoi opettamaan sitä, että
minun tulee luottaa siihen, että kun minä olen rukoillut häntä ja kun olen pyytänyt häneltä, niin minä voin mennä ja tehdä sitä, mitä sydämeen on Jumala laskenut, enkä jäädä rukoustaisteluun ikään kuin, jäädä pysymään paikalle rukoustaisteluun. Ja kun Herra avasi sitten tätä palvelutehtävää, niin vuonna 2007 olimme sellaisessa tilanteessa syksyllä, että olin saanut alkaa jo julistajan tehtävää tekemään, ja olin erilaisissa paikoissa käynyt jo muutaman kerran julistamassa. Se oli aivan alkutekijöissä. Niin silloin tuli tällainen uusi koettelemuksen aika taloudellisella puolella, jossa Jumala opetti väkevällä tavalla. Tuohon mennessä olin jatkuvasti rukoilemalla rukoillut niitä kaikkia tarpeita, jokapäiväisiä tarpeita, kaikkiin niihin laskuihin, joka ikiseen laskuun, mitä tarvittiin maksuun. Aina tuli rahat ja tarvittavat materiaalit, aina tuli oikeaan aikaan. Koskaan ainuttakaan laskua ei ole erääntynyt 8,5 vuoden aikana, mitä olemme olleet uskossa. Koskaan ei ole mikään myöhästynyt, mutta jokainen on pitänyt rukoilla alussa, joka ikinen lasku piti rukoilla eriksensä. Joka ikinen päivä piti rukoilla eriksensä. Mutta sitten Jumala alkoi opettamaan, että kun hän on sanansa sanonut ja antanut, niin sinä voit luottaa siihen. Koska sinä kulutat itsesi ja sinä uuvutat itsesi ja sinä et voi palvella minua, jos sinä tällä tavalla elät. Hän oli antanut minulle ovien aukeavan. Voi anteeksi, kun menee niin paljon aikaa, mutta minä pyydän, että jaksat vielä kuunnella. Niin tuli tilanne syksyllä 2007 loppuvuodesta. Meillä oli ensimmäinen sähkölasku tullut. Ja se oli koko rakennusajalta, 2006 vuodelta ja koko siitä käyttöajalta ensimmäinen sähkölasku. Emmekä ole millään tavalla tietenkään ymmärtäneet, miten paljon sieltä voi tulla sähkölaskua. Se oli yli 2100 € se sähkölasku, joka kerralla rävähti marraskuun lopulla ja eräpäivä oli joulukuun 20. päivä. Ja siihen mennessä oli ollut todella vaikeaa uskoa, että tämmöisiä muutamien satasien laskuja, tämmöisiä, niin Herra vastaa niin. Mutta nyt oli mahdoton tilanne. Yli 2100 €, 2150 € oli pyöreästi sen laskun summa. Ja joulukuun 20. päivä, kaikista vaikein aika, mitä taloudellisesti voi olla muutoinkin. Täysin mahdotonta. Ja minä aloin rukoilemaan taas niin kuin kaikkien. Ja me olimme todellakin niin, että minä kärsin enemmän hätää siinä kuin vaimoni. Minä yllätyin, kun vaimoni silloin sanoi, että no onhan Herra pitänyt tähänkin asti kaikista huolta. Ja minä luulin, että hän ei usko ollenkaan näihin asioihin vieläkään. Se oikein näpäytti minua, kiitos Jumalalle. Mutta sitten minä rukoilin. Ja minulla oli 6. päivä joulukuuta ja 9. päivä joulukuuta sille väliselle ajalle sovittuna palvelupaikkoja, mihinkä minä saan mennä julistamaan palvelemaan. Mä ajattelin, että Herra, minähän en voi lähteä tuolle matkalle, kun minulla on odottamassa tällainen lasku ja 20. päivä pitää maksaa, että minun täytyy rukoilla ja rukoilla ja rukoilla, kun olin tottunut siihen, että täytyy rukoilla niin, että se menee läpi asti ja odottaa, että se varmasti tulee se rauha sisimpään. Mutta siinä vaiheessa Jumala opetti, että sinun tulee nyt vain luottaa ja lähteä palvelemaan. Minä olin heikko uskossani, niin kuin olen tänäkin päivänä, niin kuin yhtä lailla kuin sinäkin kenties. Ja minä sanoin Jumalalle, että Jumala, tämä on niin suuri asia, että minun täytyy saada vahvistus. Kun minä menen, minä lähden sinne ja minä pyydän sinulta merkkiä. Minä pyydän, että kun nämä päivät, mitä olen 4 päivää, 6., 7., 8., 9., 4 päivää palvellut sinua tuolla matkalla, jossa minä en keneltäkään voi sanoa, että minulla on kauhea tarve. Jossa minä en voi kenellekään sanoa, että hei, pistetäänpäs uhrikoppa kiertämään, että meillä on pikku pula. Ei, vaan suu mutrulla olla hiljaa niin kuin siihenkin asti ja siitä sen jälkeen. Niin siellä minä vain sanoin, kun minä lähdin matkalle, että Jumala rakas, minä tarvitsen vahvistusta. Anna merkiksi 500 € tämän matkan aikana minulle sellaista rahaa, että minä tiedän, että olet sinä antanut tuota sähkölaskua varten. Niin sitten minä jaksan uskoa loputkin. Loput 1650 €.
Ja niin kävi, rakkaat ystävät, että kun minä lähdin, minun täytyy tehdä se päätös, vaikka minkälainen katastrofi oli taloudellisesti sillä hetkellä päällä, vaikka oli odottamassa tällaiset laskut, joululahjoja olisi varmasti ollut kiva ostaa, olisi varmasti tietoisena ollut kiva tietää, että olisi pikkusen takataskussa tuossa rahaa, että voisi varmasti syödäkin joulun aikana ja näin poispäin. No ne oli ihan tuttua kuviota, emme tiennyt seuraavan päivän asioista muutenkaan. Mutta lähdin sinne, ja ystävät rakkaat. Kun palasin, tasan 500 euroa oli tullut siinä aikana ylimääräistä. Mitä tarvittiin laskuihin ja muihin siinä aikana ja kuluihin, niin ne tuli sieltä matkalta. Mutta 500 euroa tasan pennillensä, sentillensä tuli ylimääräistä ja Jumalan valtava rauha tuli minun sisimpään. Minä tulin kotiin ja mä sanoin, katso rouva, rakas Marita, vaimoni, tässä se on nyt se 500 euroa. Me tiedämme, että loputkin tulee. 13. päivä 12. Muutamia päiviä sen jälkeen tuli Jumalan ihme tilille. Rahaa tuli 1000 euroa minun tililleni. Ilman, että olin koskaan kenellekään asioista mitään puhunut. 1000 euron suoritus tuli tililleni. Ja tässäkin oli mielenkiintoinen asia, koska 13. päivä olin taas lähtemässä palvelemaan. Ja minulle oma veljeni tarjosi kyytiä aamupäivällä junalle, koska nähkääs ystävät, minulla ei ollut silloin autoa. Minulla ei ollut mitään kulkuvälinettä silloin, vaan minä palvelin toisista riippuvaisina kaikilla matkoilla. Menin niin kuin Jumala oli antanut kyytejä, tai olin joutunut sitten turvautumaan julkisiin liikennevälineisiin, kuten junaan. Veljeni tarjosi aamupäivällä, että hän voi heittää minut sinne juna-asemalle, että pääset siinä, kun hän oli tullut käymään kylässä. Mutta jos minä olisin lähtenyt hänen luokse, hänen kanssansa sinne junalle, niin minä en olisi sinä päivänä nähnyt tililleni tulevan tätä tapahtumaa. Ja kun minä olin jättänyt tuon tarjouksen ottamasta vastaan, niin minä sain nähdä tämän ihmeen sinä päivänä, niin kun minä lähdin, että 1000 euroa oli tullut tilille. Joku ystävä oli saanut sydämelle maksaa 1000 euroa. Sitten tuli ystävä uskon veli, joka otti yhteyttä ja vei minut sinne, minne minä tahdoin mennä palvelemaan, koska se oli hänen matkansa varrella. Säästyi junalippu ja hänkään ei ottanut matkasta mitään. Siinä matkan aikana minä näin ilmestyksen siellä autossa, jossa Kristus ilmestyi verisenä ruumiina ristillä roikkuen ja hän puhui minulle asioita. Minä itkin siinä, kun hän ilmestyi. Se koski tätä Kristuksen seurakunta ruumista. Ja sanomaa liittyen tähän. Mutta en sitä nyt puhu. Se ei ollut vielä kaikki, mitä tarvittiin. Sitten tapahtui ihme. Minä en kuulunut silloin mihinkään seurakuntiin, enkä ollut missään jäsenenä. Mutta paikallisesta rukouspiiristä, kirkon puolelta, tuotiin ennen matkalle lähtöä seuraava matkaani. Tai sitä samaa, ennen sitä samaa 13. päivän matkalle lähtöä tuotiin lahja. He olivat vuoden lopuksi nähneet, että heillä oli jäänyt jotain ylimääräistä ja miettivät, että kenelle he voisivat tämän antaa. Ja silloin Jumala oli puhunut jonkun kautta siellä, että meillähän on täällä paikkakunnalla tämmöinen evankelista, joka tekee uskonvaraisesti työtä. He ovat kuulleet. Heillä varmasti on tarvetta. Ja 155 euroa. Tuli kirjekuoressa heidän toimesta, kun yksi sisar toi meille tämän lahjan sinä päivänä myöskin. 18. päivä 12. tulin paluun, palasin matkalta, eli olin 5 päivää ollut matkalla. Ja sieltä matkalta tuli 300 euroa ylimääräistä, jonka sain laittaa sivuun. 18. päivä oli myöskin tilille tullut 200 euron suoritus, joka vähennettynä 3 eurolla 83 sentin palvelumaksulla oli jäänyt 196 euroa 17 senttiä lisää tilille. Eli 20. päivä kun koitti, niin kaikki nämä rahat olivat yhteensä 2151 euroa 17 senttiä. Ja se riitti sähköllä. Ja Jumala on opettanut sen kautta paljon, että oli tilanne lähtiessä mihinkä tahansa, mikä tahansa, niin se ei riipu siitä, palvelenko, teenkö työtä hänelle, että huolehtiiko hän meidän asioista vai ei.
Koska Jumala maksaa sanansa perusteella, koska me olemme tulleet hänen omiksensa ja luotamme häneen. Me emme voi ostaa emmekä ansaita työtä tekemällä häneltä myöskään mitään. Senkin hän opettanut, että olisi oma kertomus kerrottavana, kuinka yritin joskus palvella ja pyytää, Herra, anna nyt jostain siunaus. Mutta koskaan kukaan mistään ei antanut mitään. Mutta lopulta sitten, kun ymmärsin, niin Herra antoi suoraan. Ystävät, tuossakin vaiheessa sun jyvän piti pudota maahan ja kuolla. Ja sen jälkeen, kun Herra oli näyttänyt minulle näyn, että tämä pieni pussi rahaa annetaan minulle. Käsi tuli tuolta taivaasta, annetaan pieni pussi rahaa. Mä tiesin, että Herra tämän kautta vahvistaa minua, että hän on antava minulle aina sen tarpeen, mitä tarvitsemme. Kun minä vain sydämestäni rakastan häntä ja antaudun hänen läsnäolonsa ja käyttöönsä. Sen jälkeen hän antoi nähdä, kuinka pieniä rahapussia tuotiin useita rivin rivissä, mutta ne eivät tulleetkaan niin ollaksensa tässä, vaan ne jäivät hetkeksi kenties tai menivät suoraan ohitse tuonne noin. Se oli, rakas ystävä, oma koulu, jonka jouduin käymään lävitse, kun opin sen, että Jumala pitää meistä huolen, että kun sen ymmärsin, että ne rahat eivät siltikään ole minun. Vaan Jumala alkoi opettamaan, että minun tulee olla aina avoimella sydämellä, että nämä rahat ovat kenties jotain toista varten. Erään kerran jouduin uhraamaan Iisakin. Kaikki se, mitä olin rukoillut ja tarvitsimme siihen elämän tilanteeseen, tuli rahamäärä, joka oli 500 euroa. Mä tiesin, että se on meille vastauksena. Siinä vaiheessa Jumala alkoi puhumaan Iisakin vertauksen kautta valmistamaan minun sydäntäni, että vaikka tänä päivänä, itse asiassa huomenna oli se eräpäivä, minkä tarvitsin sen varan, vaikka huomenna on se eräpäivä, niin Herra alkoi valmistamaan minun sydäntäni, että tämä 500 euroa, ei se ole, Juha, sinun. Vaikka minä olen sen sinulle antanut, niin se ei ole kuitenkaan sinun. Ja sen päivän aikana minä kävin valtavan prosessin, koska Jumala toi minulle henkilön ja ymmärryksen, että kenties hän tarvitseekin tätä enemmän. Minä kävin tuon painin ja kamppailun, missä minä jouduin luovuttamaan tämän Iisakin, tämän rahan, jota me kipeästi olisimme tarvinneet seuraavana päivänä. Minä tein Jumalan kanssa kauppaa, mutta minä hävisin sen kaupan teon. Ja minä lopulta taivuin ja sanoin, Herra, minä menen ja annan tämän. Kunnes sitten Jumala osoitti ihmeellisellä tavalla. Sinä olet luopunut jo. Sydämessäsi sinä teit sen kaiken. Aivan samalla tavalla kuin Abraham sai pitää Iisakin. Minä sain pitää sen rahan ja hoitaa ne velvollisuudet seuraavana päivänä. Tämä on ihmeellistä elämää, rakkaat ystävät. Ensimmäinen auto tuli minulle tällä tavalla. Ensimmäinen auto tuli minulle sillä tavalla, että se oli minulle ikään kuin lahja, jonka minä tiesin, että se ei ollut kuitenkaan minulle. Minä 1,5 vuotta olin ilman ajoneuvoa ja palvelin Herraa. Ja 1,5 vuotta minä lähes päivittäin rukoilin Jumalaa. Näethän sinä, että minä olen pikkuhiljaa jo väsynyt tässä kulkemisessa ilman ajoneuvoa. Ja olen niin riippuvainen vain kaikista muista toisista aikatauluista, toisista ihmisistä. Etkö sinä voisi, Herra, antaa minulle ajoneuvoa? Jumala puhui yhtenä päivänä lähikunnan seurakunnan vanhimmalle, vanhimmiston puheenjohtajalle. Ajatelkaa, ystävät, tämä iloinen veli soittaa minulle eräänä päivänä ja sanoo, että hän on niin iloinen, Jumala on puhunut hänelle. Tulisitko käymään, minulla olisi sinulle annettavaa. Ja minulle oli Jumala puhunut etukäteen, näyttänyt minulle, että minä saan tämmöisen auton, joka on punainen väriltään, ja näin sen auton meidän pihassa. Ja Jumala oli näyttänyt minulle, että tämä auto tulee minulle, mutta sitten hän näytti, että se ei olekaan minulla, kuin vain sitä varten, että minä annan sen tämän näköiselle, tämän nimiselle henkilölle. Ja minä menen tämän iloisen veljen kotiin, joka oli lähipaikakunnan erään
seurakunnan vanhimmiston puheenjohtaja, hän riemuitsi, että Jumala oli vuosien jälkeen puhunut hänelle. Ja minä riemuitsin hänen kanssaan ja iloitsin siitä, ja hän sanoi sitten, että minä olen saanut sydämelle, että minä annan sinulle tämän auton, mikä meillä tuossa on, vähän ylimääräisen. Ja minä iloitsin ja riemuitsin, ja minä ajattelin, että mitenköhän minä tämän asian nyt tälle vanhimmiston puheenjohtajalle kerron. Ettei hän nyt vain suutu minulle, kun hän oli niitä luovutuspapereita sitten kirjoittamassa, niin minä siinä vaiheessa rohkaisin ja sanoin, että voisimmeko me vähän säästää näitä kirjallisia paperitöitä, kun nyt mulla on sinulle selmoista kerrottavaa, että Jumala kyllä puhui minulle etukäteen ja näytti, että tämä on se auto, minkä minä saan. Mutta anteeksi nyt veli, älä loukkaannu. Jättäisitkö sen saajan kohdan täysin tyhjäksi? Jos sinä luotat minuun, niin minä tiedän kyllä, että sinä olet kuullut oikein Jumalalta. Mutta Jumala on niin ihmeellinen, että hän on puhunut minulle, että minä annan tämän auton eteenpäin. Vähän aikaa siinä kyllä nieleskeli ja ei oikein mennyt uskoa, mutta Jumala vaikutti, että hän uskoi. Ja sitten me jätimme paperit osaltansa tyhjäksi, hän vain luovutti sen ja antoi paperi minun käteeni. Ja 3 päivää minun piti odottaa se auto kotipihassa, että tuli se oikea päivä, jolloin minun täytyi viedä tämä auto oikealle omistajalle. Voi rakkaat ystävät, kuinka 3 päivää voi olla pitkä aika, kun auto seisoo pihassa. Alkoi jo tuntumaan, että olenkohan minä kuullut kuitenkin väärin. Ehkä minä olen ymmärtänyt väärin, niin ehkä se sittenkin on minulle. Mutta kyllä kiitos Jumalalle, että minä olin uskollinen ja menin ja vein tämän sinne toiselle paikkakunnalle tämän auton. Ja se oli juuri oikea päivä. Tämä veli, joka oli siellä, jonka minä luoksen menin, hän sanoi, että hän viimeksi eilen itki sydämensä pohjasta. Jumala, etkö sinä olekaan kuullut, missä on se auto, jonka sinä olet minulle luvannut? Hän oli kanssa pitkän aikaa rukoillut sitä. Ja hänen nimipäivänsä oli sinä päivänä. Ajatelkaa, Jumala on humoristinen. Ja sen jälkeen, kun minä olin tämän ihanan lahjan saanut viedä hänelle, niin ei kulunut montaa kuukautta, kun sitten minä sain sen auton, joka minulle sitten oli tarkoitettu. Okei, porukkahan katoaa tällä tahdilla kokonaan tänä iltana. Minä olisin toivonut, että olisin voinut teidänkin puolesta rukoilla tänä iltana vielä, mutta jos teillä on kiire, niin kyyti tulee, voi että. Mutta tämän halusin nyt puhua sinulle, ystävä, rohkaistakseni sinuakin näiden asioiden kautta elämään uskossa ja luottamaan Herraan kaikella tavalla, kaikissa elämän alueilla, kaikissa elämän tilanteissa. Minä en voi mitään muuta kuin sen verran kertoa, mitä omassa elämässä on tapahtunut ja kokenut, ja tiedän, että ne ovat kovia koettelemuksia, mutta Jumala on luvannut meille kaikille pääsyn niistä koettelemuksista, kun hän on sallinut meille tällaisia. Rukoillaan yhdessä, rakkaat ystävät, tähän loppuun ja kiitetään Herraa tästä illasta. Isä, mä kiitän sinua, kaikkivaltias Jumala ja Luoja, joka olet elämän antaja ja olet meidän huolehtijamme. Sinä, joka näet kaiken, Jehova Jireh, joka huolehdit meistä, joka pidät meistä huolta, joka näet kaiken tänäkin iltana. Tiedät meidän elämämme tilanteen ja tarpeen. Herra, anna meidän ymmärtää, että sinä olet yliluonnollinen ja sinä vastaat sanastasi meidän elämässämme. Herra, olkoon toivon mukaan tämä jokaiselle tai jollekulle rohkaisuksi omassa elämän tilanteessa, mitä itse olet, Herra, minulle opettanut tämän elämäni lyhyen ajan kautta, jota olen saanut seurata sinua. Herra, haluan siunata jokaista läsnäolijaa ja kuulijaa ja katsojaa, että me rohkeasti uskaltaisimme antaa, Herra, sinun vaikuttaa meissä, että me voisimme kuolla kaikessa itsellemme. Ja tarraisimme kaikki asiat kiinni sinuun vain, Herra. Armahda sinä, Herra, ja auta meitä tänäkin iltana, kun me
tulemme tarvitsijoina, avun tarvitsijoina sinun luoksesi, rakas Jeesus. Ojenna Herra kätesi niin, että ihmeitä tapahtuu ja tunnustekoja sinun pyhän poikasi Jeesuksen nimen kautta ja sairaat saavat parantua. Anna ennen kaikkea meille tänä iltana tuo sanan puhua sydämessämme, että me näkisimme yliluonnollisia asioita elämässämme yhä enemmän, koska Herra, sinä haluat sillä lailla kirkastaa nimesi ja itsesi meidän elämässämme. Siunaa Herra näitä rakkaita veljiä ja sisaria tällä paikkakunnalla. Siunaa Herra tätä koko pyhien ruumista tällä paikkakunnalla. Anna Herra yhteyden tulla tälle paikkakunnalle, että uskon veljet ja sisaret olisivat yhtä. Ei olisi rajoittavia esteitä eikä raja-aitoja, eikä mitään riitoja. Että me voisimme pyhät kädet kohotettuna ilman vihaa ja epäilystä rukoilla tässäkin paikkakunnalla. Herra, me tarvitsemme sinua enemmän kuin me ymmärrämmekään. Tänäkin päivänä, Herra, tulko vain sinun nimesi kirkastetuksi. Tulko vain sinun nimesi kunniaa esille tässä kaikessa, mitä täällä olemme saaneet kuulla ja nähdä. Ja Herra, sitä pyydän myöskin, että armossasi ilmestyt jokaisen elämässä, rukouksessa. Ja tulkoon koko paikkakunta tietämään, että Jeesus, mitä sinä täällä haluat tehdä. Jää siunaamaan ja johdattamaan ja varjelemaan jokaista omaasi Jeesuksen nimessä. Amen.